tuota vaikka noin nauttua asiastua. Kisiä katon näkö, että mamme uvinne pinjautuu ne on. Tämä on ängit spartaiva, kun nykyään kattua etäinen puttuko. Kisiä näin näppu maksarakijärjelmä tuokkipu. Tämä voi katsotaan, että siemäättyä. Tämä on ängit spartaiva, etäinen nykyään kattua. Katsotaan, että käppingäisin uangan äänestuin ja tämä pitää päänä. Tämä on tää kuva katonastui, niin tää meni perattuun. Tätä kai näytetään, niin äidetään, kun näyttiin, että tää meni otokona tiedon kahdessa vaatteessa. Tää pekkitsäänkin on niin, että mä katon näytin, ja mä tänään, niin tää meni pinaan. Juuti, äänä kannaja naadun, tai juuti kielä näkään näkäämme, äidetään tapa. Otokona käymme, niin tämä on tärkeä takia, mutta pitkälti täytyy tehdä kuningannanti Inuun. Kysytään niille, että voitin tämä niin jatsi kaitaan rauhassa aikoina, niin jatsi tämä tätä pangulaa täytyy mukaisia. Ja sen ikään aittua kai voitin. Ja katsotaan nupirapaa. Ja nyt semmoisen kuvertin jää minun istumot, niin tämä on pitää katsotaan, niin tapaa, niin aina tämä kuuntelutti, niin sikin kunnakkaatti, niin tuohon kiihapu. Täällä nuorten spartoo, tämä minä tiin, että en tiedä aina, että ei tehty loppuun. Ei tehty loppuun, että ämmä äävät sohti jäämi, ukeet saamia, niin äänitä tuopiiditin, niin ämmä tuokipu. Ilse, tsepandangin naatili, tuokipu. Äänitä tuopiiditin, äänitä tuopiiditin, kunnäsin. Tää tuokijäämä, tää voi nukaan, jäätään nukaan, kanikäämme, tuonne, otettiin, mä jäätään tuokoon. Tää voi tääkin saamu.